piipo. Kun minä olin nuori, minulla ja kavereillani oli kaikilla pitkä tukka, eikä kukaan käyttänyt pipoa. Ei edes tulipalo pakkasilla, ei vaikka pää olisi jäätynyt. Se selittää paljon, sanoo ystäväni Kikka. Nykyään koululaiset taas pitävät pipoa päässä luokassakin. Niin se maailma muuttuu, Eskoseni. Olenkos koskaan kertonut, että talvella 86 oli niin kovat pakkaset, että minulla oli kaksi pipoa päällekkäin? Ai, olen. No, tuosta kahdesta piposta taas tuli etsimättä mieleen juttu miehestä, joka oli niin vanha, että hänellä oli kaksi partaa. Mitä eroa muuten on pipolla ja myssyllä? Tekeekö se pampulaa päällä myssystä pipon? Vai onko myssy vain vetelä pipo? Minäpä googlaan. No, ovat kuulemma villasta kudottuja päähineitä molemmat. Pampulasta ei puhuta yhtikäs mitään. Kappas, myssyt on ollut puolue Ruotsissa 1700-luvulla. Veikkaanpa, että joo, siihen aikaan oli olemassa nukkuvien puolue, nimeltään yömyssyt.